asioihin. Joo. No mä kysyn vielä sitten, kun noi muut on tullut tähän. No niin, terve. Kuuluuko ääni? Terve, moi Timo. Tota, kato, kun mulla on huonot nämä mun... hei Elina, täällä Outialainen. Mulla on huonot nämä kuulokkeet, niin kun tässä asunnossa asuu toinenkin, joka on eilen leikattu, niin onko mahdollista, että mä otan niin, että hänkin kuulee, mutta siis ei hän kuuntele. Hän no, tuossa tekee muita hommia, mutta pakko hän kuulee tietysti jotain. Niin, mutta ei se hän on nyt kiinnostunut näistä. Äiti, niin totta kai nyt ei minusta ole sellaista mitään. Ja tuossa noin, Ville on tulossa tänne mun kämpille. Täällä on lunta ihan sikana. Mä pidän tuon kameran suljettuna, tää netti pätkii täällä, kun nämä antennit vähän heikot alueella. Pidetäänkö me kamerat päällä? No, mitä nyt haluatte? Eli pidetäänkö me kamerat päällä? No, Pauli oli ainakin tulossa. Pauli silloinkin, on... kun ei puheenvuoroa. Voitte pitää mun puolesta ihan miten haluatte, että kunhan... Mä vaan, se joskus vie tikaa vaan se kameran pitäminen päällä. Niin, niin. Mutta Pauli on nyt tulossa ainakin vielä ja... Sitten toi, mä nyt tuossa katon vaan, mietin tuon oven auki, niin toi Ville saa tulla sisään. Niin, etsi muista, ketä on tulossa. No, no mun mielestä oli... nyt Ville tulee siis tänne mun tota asuntoon. Se on tuossa niin, Ville ja lähellä. Pauli, mutta entäs niitä muita? Gröning sanoi, että ei pääse nyt, tai ei ehdi. Entäs toinen Jukka, siinä hyvänen, oli hyvänen, me ei olla saatu toisiamme kiinni, me ollaan soitettu ristiin, että katsotaan. Mikä joo, tilanne nyt sitten? Ei hirveän kauan odotella, koska meidän on lopetettava neljältä sitten. Siis aloitetaan vaan niin kuin nyt tässä vähän tätä pohjaa. Haluatteko te vähän kertoa, Elina ja Katja, missä mennään ihan ensi alkuun? Niin, otetaan mukaan sitten Pauli ja muut. En tiedä, mitä Elina se ajattelee, mutta mun mielestä meillä ei ihan hirveästi kerrottavaa nyt tässä kohtaa. Että ennemminkinhän tämä tapaaminen järjestettiin niin päin, että te kerrotte meille ajankohtaisia kuulumisia ja pyysitte meiltä tapaamista. Mutta Elina, onko sulla jotain ajankohtaista viestiä? Joo, mä voin lyhyesti kertoa, koska just oli toissapäivänä sosiaali- ja terveysministeri oli kutsunut koolle tämmöisen pyöreän pöydän liittyen tuohon lastensuojelulain kokonaisuudistuksen käynnistämiseen, jossa oli läsnä näitä niin kuin myös edellisen ja sitä edeltävän lastensuojelulain ajalta niitä hahmoja, jotka on ollut sitä lakia kirjoittamassa, eli Matti Mikkola, Eeva Mäenpää, vai onko se Eila Mäenpää, sitten Sirpa Taskinen, näitä Tarja Heino, näitä vähän niin kuin emeritustason ihmisiä. Ja sitten siellä oli myös Tapio Räty ja sosiaali- ja terveysministeriön väkeä. Ja sitten oli tuo kansallisen lapsistrategian Johanna Laisaari. Ja kyllä se niin kuin yhteinen tahtotila sen lastensuojelulain kokonaisuudistamiseksi on tosi vahva, että jos tähdet on oikeassa asennossa ja henget puhuvat meille, niin ensi hallituskaudella todennäköisesti se laki uudistetaan. Mutta on hyvä olla realisti ja katsoa vähän myös sitten sitä meidän hallituspohjaa, että millainen laki sieltä sitten on niin kuin tuloillaan, että siinä täytyy olla tosi huolellinen kyllä vaikuttamistyössä, ettei sieltä sitten tule semmoinen niin sanottu kurilaki, jossa ajatellaan, että lapset, perheet ja nuoret pannaan kuriin ja järjestykseen ja sitä rataa. Semmoisia merkkejä vähän ilmassa on. Näkeekö nämä aiemmat lainsäätäjät nyt mitään asioita uudella tavalla, miten sä tätä kuvaisit? Näkeekö se nyt, että tämä ei toimi kentällä tämä laki? Totta kai he näkee, koska kyllähän niiden kaikkien lainsäätäjien vilpitön pyrkimys on ollut se, että huostaanottojen tarve vähenisi ja avohuollon
käyttö lisääntyisi ja perheet tulisi autetuiksi. Et en mä niin kuin ainakaan siinä porukassa havaitse ketään, kenellä olisi jotenkin motiivia lisätä kodin ulkopuolelle sijoittamisia tai pitkittää niitä. Et paljon siellä keskusteltiin myös tästä niin kuin sijoitusten kestosta ja siitä, että sitä pitäisi arvioida sen sijoituksen kestäessä, että onko se enää tarkoituksenmukaista, jos perheen tilanne on muuttunut. Niin tästä on tehty jo 14 vuotta sitten laki ja kaikki sanoo, että sitä nimenomaan, kun siinä se on rahaa tuottava se lapsi, yksikkö, niin sitten ei niitä päästetä pois. Tämä toistuu ja toistuu. Että lakimiehet vahvistaa ja lakimiehet saa jopa kenkää, jos ne yrittää ajaa sen lapsen etua. Tämä on ihan tämmöistä hullua, että raha ajaa. Terve Jukka. Sulla on Jukka mikrofoni kiinni. Joo. Mutta joo, kyllä ainakin koska siinä nyt valtion rahoista puhutaan ja kuitenkin ministeriöpuolella on voimakas tahtotila myöskin valtion rahoja säästää, niin kyllä siihen niin kuin lainsäätäjäporukkaan mun mielestä voi siinä suhteessa luottaa, että ei siellä kukaan hyödy siitä, että lasten sijoitukset lisääntyy. Mutta sulla on Timo se mikrofoni päällä, niin mun ääni kiertää niin kuin sinne. Mä voin vähän hiljentää, tai odotas mä etin ton, mä laitan aina välillä mutelle sitten. Laita se mutelle välillä, niin sit se, ei niinku, se räiskyy tänne aika silleen kovaa. Ehkä semmoinen kysymys, vielä toinen kysymys, että mikä on selitys, että siellä on ne samat ihmiset, miksi siellä ei ole nyt aitoja perhe- ja lapsijärjestöjä mukana? Aiotteko te nyt ottaa siis nämähän eivät ole niitä ihmisiä, jotka sitä uudistusta ryhtyy tekemään. Nythän tehdään vasta esivalmisteluja sitä ensi hallituskautta ajatellen. Ja meidän täytyy tehdä tosi paljon vaikuttamistyötä, että me saadaan se reformi ylipäätään toteutumaan ensi hallituskaudella. Toisin sanoen se täytyy saada sinne hallitusohjelmaan. Jos se ei ole siellä hallitusohjelmassa, niin ei sitä lakia myöskään uudisteta. Että siinä on oltava realisti. Ja mitä tulee perhejärjestöihin, niin me ollaan Katjan kanssa sovittu Leeni Ikosen kanssa tapaaminen heti alkuvuodelle. Ja kyllä mulla on sellainen käsitys, että myös ministeriö päässä oltaisiin Leeniä tapaamassa. No, meidän mielestä pitäisi tavata nyt laajasti näitä asiakasperheitä, kokemusasiantuntijoita ja etenkin väärin kohdeltuja, nyt ruvetaan oppimaan niistä, että se asiakkaiden saaminen mukaan ja se on aina, että tämä ei voi mennä virkamiesvalmisteluna, muuten siitä tulee susi. Se on ihan peruslähtökohta. Ja sitten jutellaan tänään nyt, että mitä muuta voidaan tehdä tuossa ilman jo lakia ja mitä pitäisi tehdä. Mutta haluatko Jukka vähän odotuksia vielä? Oot ollut hiljaa nyt tähän asti. Ja Ville saapui tuohon. Se on harvinaista, se on ihan totta. Ja moi kaikille ja kiva, kun pääsitte paikalle ja kutsuitte minut myös. Katjalla oli kyllä siellä käsi ylhäällä, että en oo jo. Kiitos Jukka. Sen verran vaan täydennän, että siis onhan siinä esivalmisteluvaiheessa ollut sitä asiakkaiden ja lasten ja perheiden kuulemista. Että siinähän on ollut kyselyt ja nyt on just sulkeutunut lasten ja nuorten kysely. Että niitä kannattaa seurata kyllä, että mitä vaikuttamismahdollisuuksia on, ja uskon, että tulee niin kuin uusiakin kohtia, missä pääsee vaikuttamaan, mutta kyllä heillä kova yritys siellä valmistelijoilla on kuulla ja osallistaa lapsia, perheitä ja nuoria. Siis jos mä tarkennan, niin kaiken tämmöisen muutoskehittämisen ydin on, että siellä on koko ajan mukana ne, joita ne palvelut koskee, ei heitä vaan kuulla jossain yhdessä kohtaa. Siellä pitäisi olla sellainen oikea asiakaslähtöisyys, lähtee asiakasarvosta siitä, että ymmärretään se, että kaikki viroissa toimivat tekee verovaroilla töitä meille asiakkaille ja lapsille. Ja sitten niin kuin, ei se riitä, että siellä on yksi juristi ja välillä yksi, kaksi, kolme perhettä tai joku paneeli. Kyllä se pitää olla ihan koko prosessiin tiukasti sidottu. Ja sitten, mutta tänään olisi nyt kiva jutella. Kiitos nyt, että olette tässä ja siis Pauli ei kai nyt pääse niin pitkään, mutta siis mä oon tosi huolissani, että meidän on tehtävä asioita agilesti ja jo nyt meillä ei ole
Suomelle ei ole varaa odottaa 2-3 vuotta lainsäädäntöprosesseja, vaan kun nykylaitkin on, kun niitä ei noudateta, niin me tarvittaisiin ihan oikeasti teidän apua, että tässä pitäisi jonkunlainen, mitä mä nyt sanoisin, niin kuin Leeni Ikonen käyttää termiä nykytilaselvitys, minä olen käyttänyt termiä tutkintakomissio, tai sitten ihan semmoinen poikkihallinnon uudistus, että siellä olisi mukana sekä lastensuojelu, poliisi, terveyspuolen ihmisiä, siis niin kuin tarkoitan terapiaa, tämän tyyppisiä, ja sitten siellä olisi oikeuspuoli osallisena. Me tarvitaan tänne poikkihallinnon hanke, se pitää nyt niin kuin jonkun arvovallalla potkasta pystyyn. Me käytiin eduskunnassa tiistaina, siellä sanottiin kanssa, että joo, että ei tämmöinen perus- ja ihmisoikeuksien rikkominen ja että niitä lakeja ei noudateta ja tehdään jopa ihan tahallaan rikoksia, niin että tämmöinen se pitää saada poikki. Niin, nyt siinä minun näkemys, mitä tänään jutellaan. Haluatteko täydentää? No mä voisin tuohon täydentää, että kyllä siellä STM:ssä se tärkein viesti, mikä näiltä niin kuin vanhoilta ja viisailta tuli, oli se, että ei meidän kannata säätää lakia, jossa sanotaan, että lakia täytyy totella. Et se on ihan totta, että se nykyinen lastensuojelulaki jo sellaisenaan on hyvin velvoittavaa, eikä sitä noudateta kaikilta osin. Siinä on ihan oikeassa. Ja siellä oli myös se vahva yhteisymmärrys siitä, että siinä lain säätämisessä täytyy olla mukana myös niitä, joita se laki koskee, mutta sitten täytyy Timo muistaa myös meidän lainsäätämisjärjestys, että meillähän on siis demokratia Suomessa, me äänestetään tietyt kansanedustajat tuonne Arkadianmäelle ja meillä on ministeriöt, joissa virkamiesten tehtävä on ne lait kirjoittaa ja siihen lain säätämisjärjestykseen kuuluu se eri toimijoiden kuuleminen. Että meillä ei semmoisia komiteoita enää ole, missä olisi sitten mukana eri toimijoita sitä lakia kirjoittamassa. Että kyllä ne niin kuin virkamieslähtöisesti nykyään tehdään. Ja sitä järjestystä meidän on aika vaikea lähteä muuttamaan. Puhe on nyt siitä, että Suomi on rikkonut 15 vuotta Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen esimerkiksi Erik Komet-päätöstä ihan salassa tahallaan koko oikeushallinto. Ja sitten myöskin lapsen oikeuksien sopimusta loukataan tavalla, joka ei kestä mitään päivänvaloa. Ne täällä tekee, tässä maassa tekee rikoksia, ei kaikki, mutta mä nyt puhun koe, että osa viranomaisista tekee ihan tietoisia rikoksia. Niin sosiaalityöntekijät, jotka myy näitä lapsia. Esimerkiksi Espoossa on mulle tullut useita vauvat menettäneitä äitejä pyytämään videointia sen yhden äidin jälkeen. Ja ne käy tuolla päiväkodeissa koulussa, profiloi, ne hyökkää ihmisten kimppuun, etsii, rikotaan tietosuoja, mennään ihmisten terveystietoihin, pengotaan asioita, poliisi on näiden käskyläinen, ja sitten kun poliisi toteuttaa nämä huostaanotto-operaatiot, niin poliisi ei tutki itse itseään. Tämä on läpi korruptoitunut systeemi. Siellä on päättäjillä ja kavereita, ja siellä on varmasti väliyhtiöitä, sijoitusyhtiöitä, kaiken maailman hämäräkuviot, nämä on lähettävä perkaamaan, ja mikä tulee vaikka vieraannuttamisväkivaltaan, sitten toinen tärkeä alue, niin se väkivalta, se on nyt oikeampi syy, että isättömyys, 100 000 isätöntä lasta, että miksi nuo nuoret jengiytyy, masentuu, kiusaa toisiaan, jopa sitten pahempaa. Ei voida, meillä ei toimi mikään, tämä on ihan katastrofaalisessa, tämä on niin kuin pohja puuttuu tältä hommalta. Et nyt ei puhuta mitään hienoa teoriaa, että meille tulee niin kuin satoja yhteydenottoja ihmisiltä, siis voi sanoa jopa yhden kuukauden aikana, että viranomaiset on törkeitä, viranomaiset rikkoo lakia tahallaan, mitä voi tehdä, kun ei oikeus eikä poliisi, eikä kukaan ei auta, kukaan ei tutki. Se on tämä tilanne nyt, kyllä te sen ymmärrätte ja tiedätte. Outi, viittaisi. Outi, sano vaan. Oliko sulla, Outi? Sano vaan, Outi. Sulla ei kuulu ääni. Laita kuva pois, josta ääni pätkii. Se hyytyi se kuva.
Täällä on vähän teknisiä ongelmia. Hei kaikille, mä oon Outi Alanen. Mä olisin kysynyt tästä laista, joka tulee 1.1.2023. Kyseessä on, että sosiaali- ja terveysviranomaiset saavat entistä laajemmin niin sanotusti penkoa asiakkaan potilastietoja. Mikä tämä laki on nimeltään ja voitteko te vähän avata tätä? Mulla ei ole ollut tietoa tämmöisestä lain valmistelusta. Mä en nyt tiedä, mikä laki on kyseessä. Tietääkö muut? En miettiä, oliko se asiakaslaki sitten muut? Se ei mun mielestä mitään uutta lakia ole. Mikäs googlaan? Jos tuommoinen on tulossa, niin se kuulostaa ihan, että mennään ihan linjassa. Mutta se on taatusti semmoinen laki, mitä noudatetaan, jos tuommoinen on tulossa. Joo, 1.1.2023 se astuu voimaan. Eikö Saksassa ollut tuossa 1900-luvun puolivälissä tuommoista? Vähän samantapaista Keski-Euroopassa. Niin, siis meillä pengotaan ihmisten tiedot ihan mielivaltaisesti ja sitten tehdään sellaiset rikolliset kirjaukset, jossa ei välttämättä ole näytöillä mitään tekemistä sen niin kuin kirjausten kanssa. Ja sitten ne jää voimaan ja sitten nämä asiat seuraa ihmisiä jopa koko elämän ja jopa tuhoaa sitten, ja viranomaiset käyttää sitä väärää tietoa koko tämän syklin läpi. Tämä on täysin epäonnistunut surkea systeemi. Suomi rikkoo törkeästi näitä European Data Protection ja GDPR-asetuksia, ja meidän koko systeemi pelaa näillä asiakirjarikoksilla, voi sanoa, että tehdään vaan uudet asiakirjat, kun vanhat peitellään. Jos toi nyt johonkin liittyy, niin se ehkä liittyy hyvinvointialueille siirtymiseen, että kun hyvinvointialueillahan sitten asiakasrekisterit on koko sen alueen viranomaisten luettavissa, mutta en mä usko, että sektoreiden välinen tiedonvaihto muuttuu yksikään. Mä en ainakaan siitä ole kuullut, vaan lähinnä niin, että esimerkiksi täällä Keski-Suomessa, kun lastensuojelu siirtyy hyvinvointialueelle, niin se tarkoittaa, että Jämsän sosiaalityöntekijä saattaa hoitaa Jyväskylässä asuvan lapsen asioita ja sitä myöten päästä sitten myös asiakirjoihin käsiksi, jos hän on sen nimetty asioista vastaava sosiaalityöntekijä. Mä kerron, mitä mun tietolähteet, huostaanottobisneksessä olevat tietolähteet kertoo, että puhelimet soi kuumina. Yhden lapsen, joka halutaan huostaanottaa, joka on niin sanotusti targetoitu, niin siellä voi pyöriä 20-30 viranomaista, jotka puhelimet kuumina välttääkseen niitä lokitietomerkintiä LifeCareissa tai Kannassa tai jossain Efficas, niin ne tekee siellä tällä lailla nämä jäynät. Sitten joku kirjoittaa sinne väärät dokumentit ja sitten käytännössä puhutaan rekisterimerkintärikoksesta tai perättömästä lausumasta, joka menee oikeuteen, ja sitten nämä tuomarit, nämä on ihan, minä sanon, inkumbentteja, ne ei noudata länsimaista syyttömyysolettamusta. Eli siellä käytännössä sosiaalityöntekijän sana on sama kuin muka näyttö ja todiste. Tämä on ihan läpikotaisin systeemi, mitä ei voida jatkaa. Meidän pitää saada näille rikotuille perheille ja koko tähän prosessiin, kaikkiin rikoksiin meidän pitää saada valvonta, korjauksia ja nopeasti. Et meidän pitäisi tulla ulos nyt näistä ihan oikeasti. Nämä ei ole muutama kymmentä tapausta tai muutama sataa, vaan näin tapahtuu tuhansille tässä usean vuoden aikana. Nyt Outi on pyytänyt puheenvuoroa ja musta olisi kiva, että Jukkakin voisi kertoa Jukan kanssa. Vastatkaa tähän ja kommentti. Nyt heti, mä oon hiljaa. Outilla on käsi ylhäällä. Sano vaan, Outi. Joo, nyt se on. Joo, no Timo olisi voinut jatkaa, mä yritin, en tiedä miksi tämä ei toimi, mutta siis mä oon tänään yhtä äitiä tukenut kauan aikaa ja se on tänään niin kuin luovuttanut sen vauvan kanssa ja tämä ottaa niin koville, että mä voin vaan kuvitella, mulla itselläni on lapsi, mä oon ollut äitipuolena 8 vuotta,
Tämä on mulle ihan kuin joku olisi kuollut. Että mitä tuskaa se voi aiheuttaa tälle äidille ja kauan hän jaksaa elää. Nämä on niin vakavia asioita. Ei muuta. Mä tiedän, Outi, kenestä sä puhut. Ja nämä ihmiset on itsemurha vaarassa. Ja mä tiedän tämän äidin, että tässäkin on tehty perättömät lausumat rikoksia. Länsi-Uudenmaan poliisi ja Espoo on tehnyt rikoksia ja sitten vienyt tämän vauvan. Ja mitään oikeusturvakeinoja ei ole tässä maassa. Viranomaisrikoksia ei tutkita. Tämä on ihan törkeä systeemi näille ihmisille. Ja minä toistan törkeä systeemi näille lapsille. YK kieltää tämmöisen ihmiskaupan. Ja YK:ssa on perusoikeuksina ihan, että siellä vaaditaan todisteellisuutta, siellä vaaditaan reiluja oikeudenkäyntejä, siellä ei saa kiduttaa ihmisiä. Mä katson, että nämä on tämän alaisia asioita, mitä Suomessa rikotaan, ja tätä kaunistellaan. Että nyt mitä, ootteko te katsoneet esimerkiksi meidän kanavalla näitä? Meillä on aivan toinen toistaan hirveämpiä tilanteita, jotka jatkuu vuodesta toiseen, jopa 10 vuotta. Ja sitten vielä lopuksi viranomaiset kostaa ja haastaa oikeuteen jonkun Matti Valliini. Se tulee sitten niin kuin tässä veron, hän on maksanut veroja ja minä, niin se on törkeyden huippu. Se on, niin kuin, se on autoritäärinen valtio. Ei, tämä valtio on täysin kykenemätön itsereflektioon. Meidän pitää ruveta puhua, että virkarikoksia on ja ne pitää tutkia poliisin tai sitten jonkun instanssin. Mutta kuka? Ja kuka sitä lähtee nyt tukemaan? Minusta se olisi teidän asia olla ainakin mukana sitä miettiä. Me ollaan perustamassa työryhmää nyt, en vielä sano nimiä, mutta eduskunnassa on muutamia, jotka haluaa lähteä tätä ajaa. Ja mä kysyn, että oletteko te mukana? Minusta teidän pitäisi olla. Tukka. Joo, täällä ollaan. Nyt mä voin pistää meneen. Joo, puhuttiinkin tuossa perjantain 11. luntaan täältä kirjauksista. Nämä kirjaukset tehdään kerran, lyöty lepänä. Ja ihan hyvä puhelusi mielessä. Käytin noita sosiaalitätejä, milloin omat yritykset, niin sitä termiä rekrytointiosasto, koska en tahtoinut ketään tiettyä maalata, että nimet kyllä tiedetään ja poliisi tietää, kuka rikoksia tehnyt. Mutta huolihelunoista ette ollut samaa mieltä, että on rekrytointiosasto. Mä oon sitten mieltä, että meidänkin tapauksessa niin tämä työntekijä laskutti sitten eläinterapiaa tätä Folkhälsania ja hoidatti siellä loista otetuilla teineillä sitä omia hevosiaan. Ja. Silloin puhuttiin, että olette jotain lastensuojelun uudistusta tekemässä, tai ehdotusta ainakin siitä. Niin sehän ei hirveän kauan se puhelu sitten kestänyt, että melkein siinä sit piippuu. Mä ymmärrän kyllä, että miksi. Ja se oli ihan tämmöinen mielenkiintoista, soitin ja kysyin, että mitä te teette ja mihin te pystytte vaikuttaa. Niin myös tässä muutama lisäkysymys vielä niin kuin tälle päivälle. Että onko tuossa uudistuksessa nyt, mikä on tulossa? Olihan semmoinen tulossa nyt? Mehän ollaan tehty eduskunnalle meidän eduskuntakertomuksessa viime helmikuussa semmoinen kannanotto, että meidän mielestä se lastensuojelulaki pitäisi uudistaa kokonaisuudessaan. Ja siihen on valtioneuvosto tarttunut toukokuussa, jolloin on päätetty, että tätä lähdetään viemään eteenpäin, tätä kokonaisuudistusta. Mutta kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin nähtäväksi jää, että onko se seuraavan hallituksen ohjelmassa. Joo. Että tällä hetkellä siihen tehdään sitä pohjatyötä, eli benchmarkataan, millaisia muissa maissa on päätöksentekojärjestelmät tällä hetkellä, miten siellä on lastensuojelun tilastot kehittynyt, onko lapset lisääntynyt vai vähentynyt lastensuojelussa. Ja sen lisäksi STM:ssä kuullaan laajasti eri tahoja. Katja tuossa just kertoi, että siellä on kuultu myös kokemusasiantuntijoita ja mun mielestä tekin voitte kontribuoida niihin kyselyihin ja lausuntopyyntöihin, mitä sinne sen uudistuksen sivuille tulee. Joo,
eli nimenomaan kyse on lakiuudistuksesta. No kyse olisi koko lastensuojelulain uudelleen kirjoittamisesta. Ja jos mä ihan suoraan sanon, niin mun mielestä on hirveän turhauttavaa se teidän jatkuva rätkätys siellä sähköpostilistalla siitä, että minä ja me täällä emme tee mitään, kun me ollaan nyt saatu enemmän aikaan kuin tässä valtakunnassa kukaan pitkään aikaan. En minä epäile sitä. Minä epäilen, että te rupeatte kauhemmin hommiin tämän jälkeen. Että ihan täys luotto siihen. Niin, mutta että jos sitä lähdetään uudistamaan, niin se on tuhannen taalan paikka. Minäpä sanon nyt, Elina, oikeasti. Minäpä sanon sinulle, sinä et tiedä, mitä on menettää lapsi 3 vuodeksi. Että henkilö, jolla on semmoinen terveyshistoria, että ja väkivaltatekoja, että hän on joutunut sairaalaan hoitoon, niin hänelle on annettu valta, ja tämän maan viranomaiset suojelee sitä. Se on korruptiota. Sinä et tiedä mitään siitä tuskasta, että älä sinä selitä, että me jäkätetään turhaan. Sinä et tiedä mitään Jukan tuskasta, etkä mitään Outin tai näiden tuhansien ihmisten tuskasta. He on käytännössä menettänyt ihmiset. Minä sanon suoraan, että minä sanon suoraan nyt sinulle, että tuo asenne pois. Ja se ei ole tarpeen, ja tuo koska olen sanonut, että nyt, minuun kohdistuva kritiikki siellä ei, mä sanon, on mielestäni että epäasiallista, ja ei, mä en pidä siitä. Ja mulla on ihan täys oikeus sanoa niin. Ilman, minä, että sinä alat minä, siellä kertomaan, mitä minun pitäisi kokea kuules, ja tuntia. Kuules, minä tarkoitin sitä, että te pysytte hiljaa. Te tiedätte nämä rikokset ja me pyydetään teidän apua mediaan ulostuloissa ja että näihin perustetaan projekti, ohjausryhmä ja te ette sano mitään. Minä en ole sinua moittinut, vaan mä oon pyytänyt sua mukaan, että sä myönnät tämän ongelman. Meillä on ihmiskauppaa ja meillä on viranomaisrikollisuutta, joka pitää tutkia. Tässä maassa ei kukaan tutki sitä. Ei kukaan. Suosittelen, että malttasit lukea Timoton eduskuntakertomuksen edessä johdantoluvun, ennen kuin päästelet suustasi tollasta. Musta tuntuu, kuule, että sä et minä sanon, että ole sinä 3,5 vuotta rikoksin erotettu lapsistasi. Ja mieti sitten, mitä Timo, puhut. Minä sanon tämän sinulle nyt. Ennenkin. Mutta tämä on nyt niin kuin älä näin. Älä sinä tule kertomaan minulle, mitä minä olen kokenut. Se vastaa, se, no, mutta mitään. Minä on kerron nyt, että tuo vähättely, mä en näe muuta kuin me ei nähdä kuin vähättelyä teiltäkin. Tämä ei ole oikein. Teidän pitäisi olla huolissaan, että miten tämä laki saadaan toimimaan. Nytkin on turha puhua lakiuudistuksista, on turha puhua kertomuksista, kun tämä toiminta ei toimi nytkään. Nyt pitää puhua, miten tämä saadaan toimimaan, miten saadaan vastuuta, miten saadaan lapsille terveys ja kunto ja koti ja ihmisoikeudet tähän maahan. Siitä pitää puhua. Kerropa siitä, Elina. Mä pyydän, Timo, että luet ton eduskuntakertomuksen johdantoluvun ja jatketaan sen jälkeen tätä keskustelua. Tämä on todella turhauttavaa. Kerta toisen sen tiedätkö, minä sanon, että kun sinut oikeusmurhataan, uudestaan ja uudestaan, sinä et tiedä, mitä sinä puhut selvästi. Minä näen, että sinä et pysty sitä nyt jotenkin kuvittelemaan edes, miltä se tuntuu, se oikeusmurha. Ihan varmasti pystyn jollain tasolla kuvittelemaan, mutta tämä ei vie tätä keskustelua eteenpäin, no, jos no me miten, miksi, aina miksi arvottamaan teidän pitäisi erilaisia kokemuksia, miksi, kun me yritetään täällä kuitenkin teitä auttaa ja viedä tätä asiaa kyllä, eteenpäin. Mutta niin se ei parane sillä, että me sätitään täällä toisiamme. Sitten ei ole mitään hyötyä. Auttakaa minua auttamaan teitä. Minä pyydän anteeksi, jos olen vaativa ääneltäni äänensävy, mutta ota huomioon se, että miten paljon näitä tapauksia on. Ja osa ihmisistä päätyy itse murhaan, niin kuin mä sanoin, ja niin kuin nämä tutkimuksetkin kertoo. Meillä pitäisi olla huoli ja suru ja yhteinen missio. Että ikään kuin, että tämä on samanlainen asia kuin joku Estonian uppoaminen, että miten me pelastetaan ne ihmiset sieltä. Tämä koneisto pyörii koko ajan. Se on kone, joka edelleen sairastuttaa ja ihmiset tekee itsemurhia joka viikko jossain päin Suomea tämän koneiston takia. Meidän pitäisi puhua siitä, että mitä me yhdessä voidaan just tehdä, mutta minä halusin jotain vastauksia. Oletteko te valmiita myöntämään tämän tilannekuvan ja että miten me yhdessä voidaan auttaa näitä asioita, tuoda niitä mediaan, eikä puhuta selonteoista, ei puhuta laista, me puhutaan käytännöstä, ihan järjen käytöstä, empatiavajeesta. Miten me autetaan nyt lapsia?
No, kun sä et selvästi malta sitä johdantolukua lukea, niin leikkasin siihen nyt sen pituisen pätkän, että ehkä maltat. Eikö siellä ole kaikki tuo, mitä sinä äsken puhuit? Eikö ole? Ja se on otettu vakavasti valtioneuvostossa ja on käynnistetty lastensuojelulain kokonaisuudistus. Me ei kauhean paljon enempää pystytä viranomaistoimijana täällä tekemään. Tiedätkö, me tarvittaisiin näköjään ihan se oikeasti semmoinen jonkunlainen uusi oikeus käsittelemään näitä asioita. Kun tämä ei nyt mene jakeluun. Lastensuojelu on 90-luvulta asti ollut kriisiytyneessä tilassa, josta kärsivät etenkin lapset ja heidän läheisensä. Juu. Samalla kriisi tulee niin inhimillisten tragedioiden kuin talouden tasolla hyvin kalliiksi. Ja sitä rataa. Voiko tätä nyt enää suoremmin sanoa? Eduskunnalle luovutettu kertomus, joka on otettu todella vakavasti. Se on uutisoitu joka Helkutin lehdessä tässä maassa. Tämä kritiikki. Anteeksi Elina yhä, mutta se on niin yleinen, että minä en sitä koe sellaisena, niin, että sitä, siellä se ei on puhuta, johtanut että siihen, ihmiset kuolee että ja sairastuu. Lakia tullaan uudistamaan. Siellä kaikki ulostulot, minäpä kerron, mä näin tänään Maikkarilla taas tuli talenttien edustajat. Ne valitti, että heillä ei ole mukaan tarpeeksi resursseja ja rahaa. He ei ole pätkääkään huolissaan näistä asiakkaistaan. Ja mä tiedän, että heillä on yli 50% työajasta menee muuhun kuin asiakastyöhön. Tämä on ihan tämmöistä hullua propagandaa, mitä viranomaiset pyörittää. Mä yhä perään sitä, että mitä ihan konkreettista voidaan tehdä, että me saadaan apua Espoon lapsikriisiin. Me tarvitaan näitä rikosasioita, rikoskäsittelyitä. Me tarvitaan terapiaa näille lapsille. Me tarvitaan perheiden yhdistämisiä. Me tarvitaan huostaanottojen purkua. Me tarvitaan välittömiä toimia tänä vuonna ja ensi vuonna. Että tarvitaan käsittele, siihen tarvitaan projekti, työryhmä. On se sitten nykytilaselvitys tai tutkintakomissio tai molemmat mieluummin. Mitä tämmöistä? Ihan konkreettia. Ei riitä, että me vaan odotellaan. Kone rouskuttaa. Ihmiset sairastuu. Tämä on niin kuin palava talo. Ruumiita tulee koko ajan. Kukaan ei mene sinne sisälle pelastaa niitä ihmisiä. Sitten niin kuin rakennatte uutta taloa siihen viereen, että jätetään ne tuonne palavaan taloon. Tästä on nyt kyse. Mä yritän verrata, että kuka pelastaa siellä palavassa talossa ne. Teidän pitäisi nyt tehdä tästä ihan konkreettisia ehdotuksia meidän kanssa. Sitä mä yritin tänään, että miten me päästäisiin nyt niin kuin samalle puolelle, että ne on oikeita lapsia. Nyt siellä Outi. Joo, mä haluaisin tuosta, Elina, kun sanoit tuosta rätkätyksestä, niin kun sanoit, että me rätkätetään siellä jossakin sähköpostilistalla, niin tarkoitat sä myös niitä meidän videoita, mitä me tehdään näistä keisseistä, jolla esimerkiksi Villen ja mun kuvaama video, Ville kuvasi ja mä haastattelin, niin me saatiin tää pedofiilin kynsistä nyt ainakin 30 päiväksi tää lapsi tästä läheisharjoittelusta, jota mä en ole ikinä kuullut. Hän oli läheisharjoittelussa iäkkään miehen luona, eikä äitinsä luona kotona, josta hän sai myös 90 euroa rahaa per vuorokausi. Ja onko tämäkin... Katsotko sinä nämä meidän videot myös niin kuin rätkätykseksi? Mä spesifisti sanoin, että mä tarkoitan rätkätyksellä sitä, kun te siinä laajassa jakelussa annatte ymmärtää, että lapsiasiavaltuutettu ei tee näiden asioiden eteen yhtään mitään. Ja Timo on kirjoittanut siitä useamman viestin. Osassa on mun nimi siellä otsikossa. Ja mä pidän sitä epäasiallisena ottaen huomioon, että me tehdään täällä hyvin paljon töitä tämän asian parissa. Mä osin ymmärrän tunteen, mutta ymmärrän myös se, että esimerkiksi nyt ei kesäkuun jälkeen ole mitään yhteydenottoja. Me joudutaan aina pyytää tätä. Me ei voisi olla vaikka joka toinen viikko palaveri, että miten me parannetaan tätä. Mä en näe sellaista tahtotilaa. Mä halusin nyt luoda sitä ihan oikeasti, ihan kiltisti, mutta teidän pitäisi auttaa. Meillä on nyt kansanedustajat, jotka tulee sanoa, että Suomi rikkoo ihmisoikeuksia ja nämä on tutkittava. Tästä ei kukaan rikosuhri enää tule joustaa. Tämä on epämieluisa, ikävä totuus.
Tämä on ihan samanlainen kuin ilmastonmuutos, mutta tämä on vaan hoidettava. Ja tämä ei auta, että mennään piiloon puun taakse. Ja viranomaiset selittelee, että on solidaarisuutta tai että on virhe tai resurssipula. Se on suurta epärehellisyyttä koko kansakunnalle. Se on, minä sanon, sen takia minä olen siellä sanonut. Minä toivon jotain semmoista, mitä Tuomas Kurttila sai hallituksen tekemään, että sinne tuli julkinen anteeksi pyyntö. Mutta mihin se prosessi pysähtyi? Nyt olisi sen aika, että nyt jatketaan siitä ja hiton nopeasti ja pyydetään anteeksi kaikilta lastensuojelun asiakkailta. Ja oikeuslaitoksen tulisi myös katsoa nyt peiliin. Siellä on tuomareita, jotka tekee aivan päättömiä, hirveitä päätöksiä lakeja vastaan. Minä sanon ihan suoraan, me ollaan oltu telkkarissa ja nyt tehtiin ihan tahalla Antti Leinosesta, joka valehtelee koko kansalle siellä asioita, että näitä on kourallinen henkilöitä, jotka näistä valittaa, kun siellä on 1300 isää esimerkiksi ryhmässä ja suurin osa monta tuhatta, jotka ei edes enää näitä toivoa, että he ikinä näkisivät lasta. Näitä on 100 000 isätöntä lasta. Nämä on kamalia asioita. Tätä peitellään. Näitä pitää puhua konkreettisesti luvuin, että nämä tulee niin kuin, että nyt meidän pitää mennä sinne palavaan taloon. Me ruvetaan pelastamaan näitä lapsia ja nuoria. Me autetaan. Me tehdään nyt nämä niin kuin YK ja muut määrää. Me tehdään niin kuin EIT on päättänyt. Mulla takeltelee jo kieli. Meidän pitää sanoa, että me ollaan mokattu. Eikä viranomaisista ole siihen. Menneisyysselvityksestä kiitos sille, kenelle se kuuluu. Se oli ministeri Maria Guzenina, joka sen laittoi alueelle jo 2000-luvun alussa sen menneisyysselvityksen, josta se anteeksi pyyntö kumpus. Ja itse silloin joku minulle siis tuolta STM:stä soitettiin ja siitä selvityksestä kysyttiin. Olin silloin lastensuojelututkijana, niin sanoin, että älkää nyt helkkarissa niitä menneitä tutkiko, kun olisi syytä tutkia sitä, mitä siellä tapahtuu nyt. Ja sen kyllä Lotta Hämeen Anttilaisen puhelun ihan hyvin muistaa. Mutta mihin jäi ne toimet? Mihin ne pysähtyi? Miksi ei alettu? Eihän ne tietenkään johtanut mihinkään, kun tutkittiin asioita, jotka on tapahtunut ennen vuotta 1983. Kaikki on vanhentunut. No nyt me ollaan tuotettu 150 videota nykytilasta ja mulla on tuolla ehkä 30 kuvauspyyntöä odottamassa. Mä mietin, että ketä ehtii kuvata seuraavaksi. Niitä olisi varmaan 100, jos mä uskallan vaan sanoa, että kuvataan. Mitä sä sanot ihmisille, jotka on menettänyt lapsensa kokonaan kontaktin? Minä sain tänään itse halata minun keskimmäistä poikaa. Hän avasi oven, mutta esimerkiksi mun pienintä, joka oli isän poika, mä en ole saanut 3 vuoteen kunnolla ilman tätä niin kuin häiriintynyttä vieraannuttajaa, niin mä en ole saanut häntä. Nämä on tämmöisiä. Nämä ei ole mitään rätkätystä, vaan tämä on oikeat ihmisiä. Nämä on oikeita. Espoon ihmiset pitää laittaa, minä sanon, syytteisiin. Edelleen syytteisiin. Siellä on itsemurhan tehneitä isäjä. Jopa tämä syyttäjä, jolle nämä laitettiin, hän valehteli syyttämättä siinä paperissaan, että ei ole lakia rikottu. Kun rikoslaissa lukee, että jos on merkittävä haitta, niin vaikka ei olisi edes lakia rikottu, niin se on automaattisesti virkaiseman törkeä väärinkäyttö. Mutta täällä on viranomaiset poliisit ja syyttäjät ei hoida hommiaan. Tämä on tämmöinen oikeusmonopoli. Ihan törkeetä. Aivan katastrofi. Ja Suomen maine tulee menemään tässä. Ikävä kyllä, jos sinun pitäisi nyt ryhdistäytyä olla, että me ruvetaan hoitaa tätä. Tiedätkö Elina ja Katja, te olette olleet pehmeitä ja minä kiitän, että te olette tässä nyt. Mutta ei tämä odottamalla mitään muuta kuin vaan pahenee. Mitäs no, toimia? Mä oon tuosta täysin eri mieltä. Me ei olla oltu kauhean pehmeitä, jos me yksi reformi saadaan tässä maassa niin kuin aikaiseksi, niin sitä ei tapahtuisi ilman meitä. Anteeksi nyt vaan. Ville on pyytänyt pitkään puheenvuoron. Joo, anteeksi, että tulin myöhässä. Olin täällä viikolla pari päivää poliisivankilassa ja kävin just hakemaan poliisilaitokselta läppärit ja puhelimet, niin piti juosta sitten Timon luon. Se tästä tulee niinku ajatuksena, että niinku se, että niinku normikansalaisella, heillä ei ole mitään tietotaitoa edes niinku lähteä etkäsui omaa keissiä. Että siellä pitäisi olla sellainen, että niinku, mäkin olen nyt niinku valtavissa veloissa jo näistä, vaikka mä niinku opiskellut 3 vuotta tätä asiaa. Ja mä tiedän, että mä joudun seuraavaksi varmaan tehdä valtakunnan syyttäjälle niinku kantelu taas tuomarista, mutta se, että siellä tarvittaisiin näille, ketkä on tässä kesken tässä prosessissa ja he tietää itsekin, että niin kuin siellä on oikeusmurha ollut, niin että
heille pitäisi olla joku sellainen taho, että he ei ole yksin senkaan, että varsinkin tämä rahallinen puoli, että niin kuin, sitä pitäisi niin kuin siinä punnita, että niin kuin, niin. Että kun siellä on, se on niin valtava se koneisto, se on tosi hankala oppia, jos ei sulla ole jotakin kontakteja, että niin kuin, joka kertoo sulle, että sun pitää tonne mennä seuraavaksi, tonne ovelle ja tonne, ja sun pitää juosta joka paikassa, ja silti sä et saa välttämättä mitään apua mistään, mutta toi koneisto, niin se on iso. Meillä oli Nokialla tommosia samanlaisia siiloja, markkinointi, myynti, logistiikka, tuotekehitys, tutkimus, kaiken maailman viestintä, ne siilot ei keskustellut. Ja ne siilot pitää saada keskustelemaan, ja sinne tarvitaan poikkifunktionaalinen, poikkihallinnollinen, suuri muutoshanke. Sen osa-alueita on nykytila, selvitykset, ihan syytteet näille tietyille rikollisille, jotta ne saadaan pois kokonaan sieltä alalta, ja jotta saadaan niin kuin näitä korvauksiakin pikkuhiljaa uhreille, ja sitten saadaan niin kuin lapsia pois, jotka on väärin perustein huostaanotettu. Ja sitten tarvitaan tavoitetila ja sitten sinne niin kuin kehitysprojekteja. Ja ihan konkreettisia asioita voidaan tehdä kokonaan ilman näitä uusia lakeja. Ihan sellaisia konkreettisia, että hei, miten me palautetaan tämä lapsi, jonka esimerkiksi niin kuin se kiireellinen sijoitus, niin se ei ole mitenkään enää perusteltu. Mulla on tuolla heti 20 ihmistä. Mä voin heittää listan, että mä sanon, että mä en voi tehdä mitään ja puhu sille Elinalle, kun kaikki itkee siellä. Mä teen tätä palkatta, sä saat sen tämän palkan. Ja mä rätkätän ilman palkkaa. Mä oon pistänyt tähän useita tuhansia omia rahojani esimerkiksi tänäkin vuonna. Ja tiedäksä, me tehdään tätä vapaaehtoistyönä näiden ihmisten ja uhrien puolesta ja sen oikeusvaltion puolesta. Ja te, jotka saatte palkkaa, niin sitten te sanotte, että meillä on joku lakihanke, joka ehkä 3 tai 4 vuoden päästä valmistuu ja katsotaan sitten. Ei mene näin. Nyt meidän pitää keksiä nyt se käytännön. Miten tämä hankkeistetaan? Miten me saadaan, me tarvitaan ihan oikeasti, meillä on tuomareita. Tämä ei ole pelkästään lastensuojelu, vaan meillä on vaikka se tuomarikunta, niin siellä on, mä voin nyt sanoa omasta puolesta, että minun mielestä nämä minun tuomarini, niin heidät pitäisi laittaa viralta. Ja ennen sitä heidän pitäisi korjata ne päätöksensä, niin kuin kansainvälinen laki sanoo, ja Suomen huoltolaki ja niin kuin näytöt. Täällä on ihan, mä sanon nyt suoraan, että me tarvittaisiin iso viranomaisvankila. Mä sanon ihan näin suoraan tämän asian. Ja sitten me tarvitaan hoitoa niille lapsille, koteihin, apua. Tämä on tämmöinen, niin kuin minä sanon, että tämä on joku Estonia, se on nyt hoidettavia ihan valtavasti. Ja kukaan ei puhu, että miten, mä halusin nyt tämän keskustelun käyntiin. Ja mä oon valmis joka päivä puhumaan näistä. Eikä niin, että aina menee kuukausi tai kaksi, että ennen kuin saadaan edes palaveri. Mä voisin joka päivä puhuisin näistä teidän kanssa, kun te antaisitte aikaa. Ruvettaisiin nämä hommat tekemään hyvin, niin sen jälkeen loppuisi varmaan rätkätys. Ja sen jälkeen ruvettaisiin menee oikeaan suuntaan. Sitten alkaisi ihmiset yhtäkkiä saamaan oikeutta. Sitten voitaisiin puhua ehkä demokratiasta ja oikeusvaltiosta taas. Tiedättekö, että ei tämä ole vaikeaa. Että niin kuin kääritään hihat. Aletaan tekemään näitä juttuja. Unohdetaan ne kaikki hienot puheet. Unohdetaan kaikki tämmöiset mediaesiintymiset, jotka ei liity tähän ihan konkreettiseen apuun. Tehdään näitä ihan oikeat juttuja. Mietitään, että miten me otetaan Espoossa, miten Turussa. Tunnistetaan vähän niin kuin pahimmat alueet, kriisialueet. Me tiedän muitakin alueita. Ja sitten sen jälkeen lähdetään niistä vaikka Timo, liikkeelle. Timo, me tehdään tätä työtä sillä mandaatilla, mikä meille on laissa annettu. Sen enempää me ei voida tehdä. Ja se mandaatti, mikä meillä on, on vaikuttaa päätöksentekojärjestelmään. Nimenomaan valtionhallinnon tasolla me voidaan tehdä aloitteita. Ja kannanottoja ja lausuntoja liittyen esimerkiksi meidän lainsäädäntötyöhön. Ja sitä me tehdään, ja suoraan sanottuna tehdään aika helvetin vaikuttavasti. Ei ole lastensuojelulaki ja lapsiasianvaltuutetun olemassaolon aikana aiemmin lähdetty tässä mittakaavassa uudistamaan. Yhä. Joo, miksi sä et vaikka vastaa, että perustetaan se tutkintakomissio ja... Anteeksi. Ei sano mitään. Vaan. Sieti pyytääkin, nyt mä puhun. No niin, äläkä hermoa, Timo. Nyt tarvitaan yhteistyökumppaneita. Voi sanoa, että jep. Niin,
Tosiaan meilläkin toi, nyt ollaan ihan persaukisia, ne ajatteli, että me oltiin jo silloin, kun meitä kaapattiin lapsia. Nyt ollaan vieläkin 3,5 vuotta aikaa siitä. Ja siinä se tosiaan se talous romahti, että kyllä ne silloinkin jo metskasi sitä. Noit vähävaraisia ja mun mielestä toi ihan selkeä homma, se on tehty kunnille liian kiinnostavaksi toi taloudellisesti ja kyse on tietysti sit rahan kierrosta, että siellä on aina budjetoitu, että paljon niitä kaapattuja lapsia pitää olla vuositasolle, ettei seuraavat vuodet leikata ja mä luulen, että näihinkin te pystyisitte vaikuttamaan, eli että kunnat olisi kiinnostavia, saisi esimerkiksi verotuloja enemmän, kunnille enemmän vastuuta. Tästä on tullut semmoinen kassamagneetti kunnillekin, että moni kunta ei tulisi toimeen, jos tämä systeemi romahtaisi. Ja sitten näistä räikeimmistä tapauksista, mitkä nyt, mitä tässä on tullut ilmi, ihan uskomattomia, mutta faktat on faktoja ja todisteet on todisteita, niin te voi sitten muutamissa ennakkotapauksissa auttaa, että saisi tuomiolle noita, jotka tekee väärin. Et mä oon nyt alkanut käyttää tässä viranomaispuolella tämmöistä termiä kuin merirosvomalli. Eli se toinen silmä hyvä pällistää ja toinen silmä on lappu silmillä, että kieltää ikävät tosiasiat, vaikka niistä ollaan hyvin tietoisia. Niin tuon merirosvomalli, se olisi hyvä saada pois tuolta ja muutamilta se silmälappu, niin saataisiin ennakkotapauksia, että hei, kannattaako näin toimia. Niin tämmöistä voi sitten viedä oikeasti ja konkreettisesti eteenpäin. Saisi rikostutkintaa noita pahimpia mätämunia alalta. Samaa mieltä. Mitä ja mieltä? Just Matti Wallinin valheelliset syytteet ja nämä kaikki tuomarit, jotka kuulee ääniä, niin heidät syytteeseen. Ihan sama juttu sitten täällä Espoossa, että kun on jopa itsemurhan tehneitä nuoria ja vanhempia, niin nämä Espoon sosiaalijohtajat syytteeseen. Ja sitten katsotaan, mitä tämä merirosvomalli on just se tie. Näin saadaan varoittavia esimerkkejä. Näin, täällä on lyhyt tie näillä viranomaisilla. Ja poliisi tutkimaan näitä. Se pitää tehdä poliisille selväksi, että nyt nämä tutkitaan vaikka KRP-tasolla. Tai sitten joudutaan ottaa joku kansainvälinen ICC tähän mukaan, jollei sitten Suomi mukaan osaa itse tutkia omia rikoksia. Emme voi ottaa kantaa yksittäisiä lapsia tai perheitä koskeviin asioihin. Uskomatonta. Kuinka paljon niitä perheitä pitää olla? Pitääkö niitä joukolla sitten viedä niiden viranomaisten? Ei näihin yksittäisiin tapauksiin. Se on se laki, joka meitä säätelee. Me pyritään täällä viranomaisena omalta osaltamme noudattamaan lakia. No, miksei poliisi tutki? Miksi poliisi tekee tutkinnan tapot kaikki? Kuka sitten vastaa? Seppo Kolehmainenko sitten virasta ulos vai kuka? Tämä on niin yksinkertaisesti, että nyt heitetään näitä isoja jehuja ulos. Yksittäisiä lapsia ja perheitä koskevissa asioissa, niin on ne valituskanavat, jotka niissä päätöksissä aina annetaan mukana. Eli hallinto-oikeus on yleensä se ensimmäinen valitusaste. Sen lisäksi viranomaisten tekemiä virheitä, niin niistä voi tehdä kantelu eduskunnan oikeusasiamiehelle. Oikeuskansleri ei enää käsittele niitä, laki muuttui nyt muistaakseni tässä kuussa. Mutta eduskunnan oikeusasiamies ja sitten tietysti aluehallintovirasto. Kuulepa. Meilläkin on päätös, tai niin kuin ihan mustaa valkoisella, että ei ole sen kaltaista rikollisuutta tuo lapsikauppa, että mihin he puuttuisivat. Joo, ja minä tiedän kanssa ihan Petri Jääskeläinen ja sanon, että hei, tutki rikoksia. Tapio Räty valehtelee hallinto-oikeuksista, miten hyvin ne toimii. Ihan tämä fulaa valehtelua kansalaisille. Me tarvitaan nyt siis rikostuomioistuin näihin asioihin. Ei ole. Nämä valitustiet ei toimi ja kantelut ei toimi. Ne on luotu, että kansalainen turhautuu niihin. Ihan tämmöistä höpö on ihan turha selittää enää kansalaisille. Jos on sellainen kokemus, että tämä suomalainen oikeusjärjestelmä ei toimi, niin sitten meillä on Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, joka Suomea koskevia asioita on käsitellyt hyvin paljonkin ja antanut sieltä sellaisia ratkaisuja, jotka vaikuttaa suomalaiseen oikeusjärjestelmään. Lapset varmaan rahoittaa tämän ihan mielellään yksittäistapaukset. Mä en nyt tiedä, mistä sä Jukka puhut, mutta mä huomaan, että näistä hyvän tekeväisyysjärjestöistä, mitkä kerää rahaa.
esimerkiksi Amnesty. Mutta mä just neuvoin, että mikä se on, jos kokee, ettei luota tähän suomalaiseen päätöksentekojärjestelmään, niin meillä on myös kansainvälisiä ihmisoikeustuomioistuimia, jotka ottaa näitä asioita tutkittavakseen. Mutta onko tosiaan näin, että lapsiasiavaltuutettu on. Ei pysty lasten ei. Asiaa enempää? Yksittäisten lasten ja perheiden asioihin me ei voida valitettavasti ottaa kantaa. Voit uskoa, että termi on väärin. Tämä on siis lapsiasiavaltuutettu, niinkö? Tuhansia lapsia. Se on meidän, näin se on se laki. Eikö lapsi ole yksikkö? On, mutta me ei olla sitä nimeä laadittu, vaan se on laadittu vuonna 2004, kun on annettu laki tästä lapsiasiavaltuutetusta. Ville, Outi ja Katja on kaikki pyytäneet puheenvuoroa. Ei, se laki ei ne. Tässä keskustelussa muutu. Se on eduskunnan oikeusasiamies, joka ylimpänä laillisuusvalvojana sitä. Se, mistä puhutaan, niin onhan senkin nimi lastensuojelu. Että se nyt on terminologia. Joo. Ja minä sanoin, että EIT ei enää ota edes Suomesta. Kun Koskelo meni sinne, ei ota edes näitä vastaan. Täällä ei toimi. Te tuputatte näitä samoja epätotuuksia. Ja me tiedetään, että ne ei toimi. Alkakaa te toimia rehellisesti. Outi, mitä siellä mielessä? Mä oon ymmärtänyt, että niin kun huostaanotetun lapsen olisi sitten väliaikainen sijoitus, mutta kun se prosessi lähtee liikkeelle, niin ei kerrota sitä syytä. Pitääkö tämä paikkaansa? Et miksi vanhemmat ei ole kelvollisia vanhemmiksi? Koska mä oon ainakin tiedän tämmöisiä tapauksia, että he ei tiedä sitä syytä. Kyllä lastensuojelulain mukaan lapselle pitää aina iän ja kehitystason mukaan kertoa hänen liittyvistä asioista. Vauva, niin silloin se on vanhemmat. Vauvalle on tietysti vaikea kertoa, mutta tavalla tai toisella hänellekin täytyy yrittää se asia selittää. Mutta että me tiedetään esimerkiksi kouluterveyskyselystä, että se on aika merkittävä se osa lastensuojeluasiakkaina olevista lapsista, jotka eivät edes tiedä, kuka heidän sosiaalityöntekijänsä oli. Ulkomuistista muista, että se oli viidennes. Niin, ja sitten puolen vauva. Puolella ei ole muistikuvaa tämmöisestä niin kuin asiakasneuvottelusta, jossa kuitenkin tehdään niin kuin suunnitelmat siihen sijoitukseen liittyen, että ne on huonoja ne luvut, te olette siinä ihan oikeassa. Meillä on vanhempien, totta kai he on asianosaisia. Totta kai mutta miksi heille ei kerrota? No se on hallintolain rikkomus, totta kai. Hyvä hallinto kuuluu, ihan että he saa kaikki päätökset ja päätöksen perusteet itselleen tiedoksi meillä, siinä muodossa, meillä, että he ymmärtää sen. Eli on, silloin pitää myös olla tulkki, jos he ei osaa suomea. No, meillä on nyt tämmöinen merirosvohallinto, että yleensä niihin päätöksiin ei kirjoita mitään perusteluita, eikä mitään syytä, ja niitä ei saa edes vaatimalla. Kantelut ei auta, valitustiet ei auta, viranomaiset tappaa nämä kaikki valitukset ja kantelut. Tämä on ihan täysin valheelle rakennettu systeemi, ja oikeus. Esimerkiksi minä sanon suoraan, hovioikeus ei muuta, esimerkiksi tällä pääkaupunkiseudulla Helsingin hovi ei muuta, kun oli tutkimus 150 valituksesta, niin muutama. Se oli kourallinen 4-5. Ja sitten korkein oikeus ei ikinä muuta näitä. He ei viitsi edes tehdä töitä ja harmonisoida näitä kansainvälisiä lapsen oikeuksia, tai mitä EIT päättää. Ei auta mitään se, että valittaa EIT:hen, kun Suomi rikkoo sitä 15 vuotta. Niin kuin Erik Komet päätös. Suomi on rikkonut 15 vuotta. Miten tämä on mahdollista? Miten tämä on mahdollista? Tiistaina pyytänyt, että STM selvittää mahdollisimman pian nyt ne hallinto-oikeuden ratkaisut sekä tämän perustason että korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisut, että kuinka moni niistä on muuttunut, eli kuinka usein esimerkiksi tämä hakemus on hylätty ja kuinka usein ne on palautettu uudelleen valmisteltavaksi sinne alueelle. Sen lisäksi mä sanoin siellä tiistaisessa kokouksessa, että mä kyseenalaistan vahvasti nykyisen tahtoon tai suostumukseen perustuvan huostaanoton. Mun mielestä sellaista ei oikeusvaltiossa pitäisi olla ollenkaan, koska siinä vaiheessa, kun lapsi vauvana otetaan huostaan, niin hän ei oikein voi ilmaista näkemystään siitä, mitä hänelle teini-ikäisenä vaikka tapahtuu. Ja nämä on nyt aika radikaaleja esityksiä minulta, että me luovuttaisiin
suostumukseen perustuvasta huostaanotosta, mutta sitä mieltä mä oon, että se pitäisi aina saattaa riippumattoman mieluiten tuomioistuimen tutkittavaksi. Tiedätkö, mikä tässä on suuri ongelma? Se, että viranomaiset... Mutta mä haluaisin, sanoo, Timo, että sanoo, Ville saisi puheenvuoron, kun Ville on pyytänyt. Ville saa ja Jukka. Suuri ongelma, että viranomaiset tekee mitä ne haluaa, ihan, ja ne lapset manipuloidaan aivopestään haluamaan sit samaa, mitä viranomaiset tuputtaa. Tämä on manipulointisysteemi kaikilla tasoilla. Se, mitä laissa on kirjattu, että viranomaisten tehtävä on kunnioittaa vanhempia ja huoltajia kasvatustehtävässä, niin se on käännetty toisinpäin. Ja meillä on tämä laiton 12 vuoden sääntö, se edelleen rikkoo kansainvälistä oikeutta. Ja sitä ei kukaan teistä myönnä edes. Sinäkin puhut näistä kuulemisista. Se on vanhempien ja lasten välinen perhe-elämän suoja, mitä Suomi rikkoo törkeästi. Villellä on ollut pitkä puheenvuoropyyntö. Joo, no siis aluehallintovirastossa, niin Etelä-Suomen aluehallintovirastossa ilmoitti mulle, että mulla menee jatkossa kaikki viestit suoraan arkistoon. No, mielenkiintoinen juttu. Mutta toki ne on ollut mulla monessa sähköpostissa mukana. Mutta sitten sellainen juttu, kun me tehtiin se Länsi-Uudenmaan käräjäoikeuden huoltoriitapäätösten tutkimus, niin mulla on sellainen fiilis, että vastaava tarvittaisiin ehkä toiselle puolelle Suomeen johonkin, että saadaan vähän vertailuarvoja. Ja sitten, onko teillä mahdollisuutta järkätä Helsingin hovioikeudesta mahdollisesti meille resursseja tai rahoitusta, jos me saataisiin se suorittaa sieltä myös? Tippu Selina. Elina, oletko linjoilla? Kyllä varmaan on. Olen täällä. Jopa niin. Sellaisia, nyt yritän tähän loppuun. Mitä konkretiaa me voidaan tehdä yhdessä? Mihin sä suostut? Nyt meidän pitää puhua, että täällä on rikoksia lapsiin ja meidän pitää nyt keksiä keinoja pelastaa niitä ihan joka viikko, joka kuukausi. Mitä sä ehdotat? Meidän pitäisi tehdä yhteistyötä minusta vähintään palaveri kerran kahdessa viikossa ja katsoa koko ajan tilannetsekki punaisella, keltaisella, vihreällä asioita, perustaa alaprojekteja, rahoitusta niin kuin Ville pyytää. Läheksä mukaan tämmöiseen. Ruvetaan vetää tätä nyt kuntoon. Ihan käytäntöjä, että edes nykylakia noudatetaan. Mähän en lähde. Mä oon itsenäinen ja riippumaton viranomainen, tai me olemme, ja mä oon ollut siitä tosi tarkka. Me ei olla yhdenkään järjestön, kansalaistoimijan tai viranomaisen ohjausnuorassa, ja mä aion pitää tästä linjasta kiinni, jotta meidän uskottavuus säilyy. Me ollaan yksi harvoja viranomaisia, joka tapaa teitä säännöllisesti. Nyt on ollut pidempi tauko johtuen ihan siitä, että mä oon ollut viikoittain jossakin päin maailmaa tai valtakuntaa, mutta me ollaan joka tapauksessa edistetty tätä asiaa jatkuvasti. Ja kyllä mä ajattelen, että jos ei tämä riitä, niin se on tosi valitettavaa, mutta että no, kerran puolesta jo se, että me tavataan ja käydään näitä asioita läpi, on arvokasta, mutta tämä ei mene eteenpäin, jos tämä aina lähtee tämä kehä siitä, että ensin me ollaan puoli tuntia täällä haukuttavana ja sitten meillä on 5 minuuttia aikaa miettiä, mitä me oikein tehtäisiin yhdessä, niin siinä ei ole mitään järkeä. Vielä yksi että vertaus. Meidän täytyy jollakin lailla miettiä, vertaus. Että on joku kuule, luottamus niin kuin meillä keskenään joo, siitä, sinä, että sinä, me edistetään tätä sinä, työtä sinä, täällä niillä lakisääteisillä keinoilla, mitä meillä on käytettävissämme, ja te kansalaistoimijoina toteutatte sitä omaa agendaa ja vaikutatte sitä omaa reittiä. Kuule, sinulla on ylin vastuu Suomen lasten hyvinvoinnista, ja sinulla on kaikki ne keinot, muutkin, ihan samat, mitkä meillä. Sinä voit tehdä näille vaikka vapaaehtoistyötä illalla tai milloin halut. Nyt en puhutaan voi, yhä, nyt puhutaan yhä, kuulu yhä siitä. Yhä, ei, edes tällä hetkellä, yhä puhutaan Saksan seisoja konkretia, että tämä on vastaava tilanne kuin että mä en ole missään hallitusistuimissa. No. Hyvin, joissakin työryhmissä on asiantuntijajäsenenä. Mä oon näissä todella, todella tarkka. Mutta miten voi olla mahdollista? Tämä on ihan sama kuin, että tuossa on niinku murhattu ihmisiä ja niitä tekijöitä, ne tekijätkin tiedetään. Mutta kukaan poliisi ei tutki ja niitä ei laiteta vankilaan. Ja sama jatkuu. Miten tämä on niinku mahdollista lasten ja nuorten kohdalla? Tämä on ihan vastaava tilanne. Verekseltä on saatu ihmiset kiinni.
vaikkapa nyt tässä ihan meidän tietämiä, mitä ollaan tuonne videot tehty, niin miten näitä ei saada verekseltään kiinni? Miten tämä valtio on tämmöinen roistovaltio? Niin, onhan se hurjaa. Ihan niin kuin meidänkin tapauksessa, niin eihän ne lasta nähnyt koskaan. Että aina hiilosti vanhempiin ja sitten kävi sen kaappauttaa, kun oltiin lähes perhelomalle. Että on se. Niillä on kyllä kasvot, mutta ne toimii siellä sumuverhon takana. Ja mä oon ihmetellyt itse sitä, että niin kuin, kun tämähän on sitä lapsibisnestä nyt viimeisen päälle, mutta tässä on hankinnan sumuverhot ja nyt tulee tietysti yksi lisää vielä hankintoja sumuverho, eli nämä alueet, mitä kutsutaan jostain syystä hyvinvointialueeksi, niin mikä ihme siinä on, että se ei voi olla valtio-omistama osakeyhtiö. Mutta mä voin sen teille vastata nykymallilla, miksei käy edes porvareille. Nämä joutuu sitten hankintalain piiriin, ja sehän ei varmaankaan käy. Et silloinhan nämä hankinnat on hyvinkin julkisia, ja niihin päästään kiinni, niin sehän tyssää siihen se lapsikauppa sitten. Oletteko ilmoittanut YK:lle tästä lapsikaupasta ja näistä virkarikoksista? Oletteko ilmoittanut? Teillä on velvollisuus siihen. Nyt täällä on UPR-mekanismin tutkijat, niin tietääkö ne, että meillä on lapsikauppaa? Tietääkö ne, että meillä tuomarit rikkoo lakia? Korkein oikeus vaan sluibaa, vetää lonkkaa. Ne ei ole harmonisoinut EIT:n langettavia tuomioita Suomen valtiolle. Tietääkö YK näitä? Kerrotteko te totuuden edes niille? Kuten sanottu, niin YK:llekin ja tuonne Katja on laittanut ohjeet, niin YK:llehan valitetaan myös niin kuin yksittäisiä lapsia ja perheitä koskevista asioista. Ja se on se kanava, mitä suosittelen kans tekemään. YK:n lapsen oikeuksien komitealle kanteluhan ei ole ollut mahdollista vasta kuin joitakin vuosia. Et se on semmoinen mekanismi, jota vielä ei ole paljon Suomessa kokeiltu. Mutta että sekin ottaa ne käsiteltäväkseen vaan siinä kohtaa, kun ne on pyörineet tämän kotimaisen järjestelmän ja vankelin läpi. Et jos se on asia, joka pitäisi käsitellä kansallisessa tuomioistuimessa, niin mun ymmärtääkseni se täytyy ensin käsitellä siellä. On toi kyllä tosiaan tehty, siis todella järjestäytyneesti toi. Harmi, että niillä ei ole mitään liivejä päällä, että tunnistas ketä nämä henkilöt on. Se olisi kyllä, mutta päinvastoin hän noita järjestäytyneet rikollisia niin haluaa niiltä liivit pois. Että varmaan jonkunnäköinen mustasukkaisuus, kun ei tälläkään ole, mutta olisi se kyllä hyvä, noithan ei tunnista. Että kun se tuo kadulla kävelee, niin ei voi ikinä tietää, kuka on lapsikauppias. Tekee ilmoituksen ja otetaan toi. Että on tämä niinku pelottava järjestelmä. Kyllä mä olen sitä mieltä, että toi pitää saada osakeyhtiömuotoon. Ihan valtio-omistama osakeyhtiömuotoon. Ja silloinhan nämä niinku hinnatkin menee järkeviksi. Nyt se voi olla 300 per vuorokausi niin kuin lapsesta. Että silloin se on enemmänkin 70. Että ootte se tuota miettinyt, että se olisi, sen saisi siihen moodiin, että se olisi valtion omistama osakeyhtiö. Minä nyt on aika täysin saa kiinni, mitä se ajat takaa, mutta siitä minä muistuttelisin nyt, että meillä alkaa aika olla jo nyt lopussa tällä kertaa. Se mikä on, siis Jukalla on sillä lailla, mä ymmärrän niin kuin Lastensuojelu Oy. Joo, siis mä ymmärrän. Osakeyhtiölain piiriin. Anna nyt mä Jukka sanon. Joo, että, kyllä sitten tästä kuluttajasuoja ja kaikkea. Että mä tein selvityksen noista valtion koulukodeista 2017, niin siinä yhteydessä käsittelin myös tätä niin kuin yksityisten toimijoiden roolia tuolla lastensuojelun laitoshuollossa. Ja se on hankala. Suomi nimittäin noudattaa siinä hyvin tiukasti niitä EU-direktiivejä, joiden mukaan meillä ei voi niin kuin julkisin palveluin kilpailuttamatta tuottaa tiettyjä palveluja. Ja sen tähden meillä sosiaali- ja terveydenhuollon kentällä toimii myös yksityisiä palveluntuottajia. Ja se järjestämisvastuu on kunnilla seuraavaksi hyvinvointialueilla, mutta että siellä samalla tavalla tulee jatkossakin olemaan niitä yksityisiä sekä terveys- että sosiaalipalvelujen tuottajia. Joo, se jos katsotaan, yksi vastituskerros lisää, kyllä. Ja jos katsotaan noita epäkohtia, niin niitä on ollut sekä yksityisissä että julkisten tahojen tuottamispalveluissa. Et ei se ole, niin kuin, se ei ole mikään hyvän kohtelun tae, että siellä on julkinen palveluntuottaja. Ei. Nämä kaksoisroolithan on, että mä oon esimerkiksi poliisien kanssa tuossa puhunut
päälliköiden kanssa täällä Länsi-Uudellamaalla, niin poliisihan saa olla myös yrittäjä. Ja kuka sen luvan heille myöntää on poliisi. Eli valvonta on hyvinkin taas kunnossa. Ja mä ymmärrän kyllä siinä mielessä nyt paljon paremmin näitä tutkinnan tappoja, koska mä sain kuulla, että poliisi voi olla myös yrittäjä. Ja voi nyt vaan arvata, mikä se on, että laskutusperusteethan aina keksii. Mutta että esimerkiksi Länsi-Uusimaa nyt, jos otetaan esimerkkinä, niin ymmärrän kyllä hyvin tai paljon paremmin tämän yhtälön, että miksi näin. Että poliisi myöntää poliisille luvan. Poliisi ei tutki poliisia. Siis tämä nyt on niin luonnonkihara yhtälö. Meillä on vakaa nyt tieto ja useita tietolähteitä, jotka kaikki kertoo samaa. Että tietysti siellä on paljon sosiaalityöntekijöitä ja tuomareita, jotka noudattaa lakia. Ja jopa näitä yhtiöitäkin, jotka tekee sen ihan laillisesti ja niin kuin sinä väität, mutta sitten on suuri ongelma, että siellä on myös joukossa täysin rikollisia taustoja omaavia no ihmisiä. Jos ja sitten, että näitä ei haluta tutkia, ja lapsiasianvaltuutettu on tästäkin hiljaa, ja koko valtiovalta, esimerkiksi Leeni Ikonen aina vitsailee, kun STM puhuu, että korruptio puhuu, ja katsoo niitä, tällaista tämä on niin kuin valtion korruptio. Tämä on virkamiespoliittinen korruptio, jossa ne kavereineen sitten sijoittaa samoihin yhtiöihin kuin mihin säädetään lait ja annetaan rahoitusta. Tämä on ihan uskomaton systeemi. Ja esimerkiksi Tuomas Kurttila oli sitä mieltä, että kun koulut on aikanaan säädetty julkisesti, että sinne laitettiin sellainen turvalauseke, että sitä ei haluta yksityistää, että se niin kuin tavallaan se perusasiat, koulutus, niin sitä jotenkin nähtiin, että se halutaan suojella. Niin sitten näissä vielä herkemmissä perhe-elämän suojan asioissa, niin se on sitten annettu markkinataloudelle. Niin tämä on ihan käsittämätöntä. Mutta mä halusin sopia teidän kanssa jotain jatkoa, että vaikka joulun jälkeen, tammikuun alkuun, meidän on pakko nyt saada semmoinen joku projekti. Meidän on pakko vaan tätä pyytää, tiedätkö, että minä teen sen ilmastyönä, ja me kaikki, ja te saatte sitten vielä liksan. Mutta jos sitten te anna aikaa ja jonkunlaista lupausta, että aletaan projekti, niin sitten meidän pitää sanoa edelleen sitä räksytystyyliä ja ehkä vielä kansainvälisemmin. Ville? No joo, siis eli edelleen palaan siihen huoltoriitojen päätöstä tutkimiseen, että mulla on pelko, että sieltä ei saada välttämättä niitä matskuja, niin olisi hienoa, että meillä olisi joku, joka pystyisi tilaa meille tai niin kuin käynnistää, antaa meille luvan suorittaa se. Mä voin tehdä se vaikka oma rahalla, omalla ajalla kaiken, mutta niin kuin se, että saadaanko me sieltä ne kaikki matskut, mä pelkään sitä, että saadaanko mitään sieltä ylipäätänsä. Siellä pitäisi olla joku työn tilaaja käytännössä. No se on, toi on pieni ongelma. Me tarvitaan ihan, että kuka sanoo poliisille, että nyt nämä tutkitaan Turussa ja Espoossa. Pistetään syyllisiä riviin. Kuulustelut alkamaan. Lapset pois niissä tapauksissa, kenellä ne sitten onkaan, laitoksessa tai jossain vieraanottajalla. Mä haluan enemmän tämmöistä ihan konkretiaa. Sitten me voidaan tutkia siinä rinnalla totta kai, mutta nämä pitää niin kuin jonkun korkea-arvoisen ihmisen sanoa, että nyt poliisi toimii. Krista Mikkonen ei sitä tee. Kiva, kun me aina palataan tähän samaan, että mä joudun täällä selittämään, että mitä mä niin kuin lain mukaan pystyn tekemään. No kyllä, sä voisit lausua, että sä näet rikoksia. Minä en ryhdy lakia rikkomaan valitettavasti. No sinä näet rikoksia, mutta sinä vaikenet rikoksista. Mä käytän niitä keinoja, jotka mulla on käytettävissäni, joista julkisuus ei ole suinkaan vähäisin. Ja mä todella toivoisin, että te seuraisitte, mitä mä siellä julkisuudessa puhun. Mä voisin aivan yhtä hyvin puolustaa siellä lastensuojelun toimijoita, niin kuin te väitätte toisinaan mun tekevän, joka on mun mielestä todella sakeeta, kun ajattelee, millaisia ulostuloja mulla on ollut koko tämän kauden. Ja se lastensuojelulain uudistus, te voitte pilkata sitä ihan menneen tullen, mutta luottakaa siihen, että mä vien sitä omalla tavallani eteenpäin, koska mä uskon, että se on ainoa tapa tätä järjestelmää muuttaa tehokkaasti. Niin kuin sieltä pohjamutia myöten. Mutta nyt meidän täytyy mennä. Ei me sitä kyseenalaisteta, mutta mitä me tehdään niille menoihin, ja mun täytyy myös mitä me tehdään uhrien kanssa. Pidetään yhteyttä. Mä toivotan teille kaikille rauhallista joulun odotusta ja hyvää tulevaa vuotta. Ja
pidetään yhteyttä, mutta että niin kuin sanoin, mä pidän kiinni meidän itsenäisyydestä ja riippumattomuudesta suhteessa teihin ja suhteessa kaikkiin muihinkin. Joo, hei ja se Elina, on yksi tehokkain tapa ylläpitää myöskin sitä eri tahojen luottamusta siihen, joo, että me tehdään hyvää työtä. Mulla olisi yksi semmoinen ehdotus. Mm. Se miksi on ehdotus, koska meillä ei ole mitään määräysvaltaa teihin tietenkään. Mm. Mutta tekisitte semmoisen vaikka Facebookiin ulostulon, että nyt te alatte, ette niinku ratkomaan mitään rikoksia, vaan alatte tutkimaan näitä asioita, että tapahtuuko lastensuojelussa jopa rikoksia. Eli tuommoinen jopa rikoksi, vähän semmoinen hohaileva niin kuin Suomessa on tapana. Niin pystyisikö tuommoista ajatella? Siis eihän tästä ole, kun onko tästä nyt 2 viikkoa, kun mä oon vaatinut, että me selvitetään, niin mitä tuolla kentällä tapahtuu. Ootko vaatinut vaikka Petri Jääskeläiseltä? Ootko vaikka Petri Jääskeläiseltä vaatinut tai Maija Sakslinilta, että nämä pitää tutkia rikoksina? Oletko semmoista tehnyt? Jos olet, niin se olisi hienoa. Niin ei voi tutkia, eikä ei, niin kuin ei, hän ei, meitä tutkimaan. Niin, ei tutkimaan, vaan että alkaa selvittämään. Niin, no niin, ei no mutta se määrää poliisi. Niin no, mutta tuomari. Mut he on nyt selannut niitä ja he määrää sitten KRP:n tai jonkun haluamansa Helsingin rikospoliisin tai kenet haluaa. Niin. Ei, me ei voida niin kuin määrätä ketään, me voidaan ainoastaan vedota, että tällaisia asioita niin kuin selvitetään. Ja näinhän on myös toimittu. Että kyllähän meillä THLkin tekee jatkuvasti lastensuojeluun liittyvää tutkimusta. No mä sanoin esimerkiksi, että Jari Rooman sanoi, että jotain olisi mahdollisesti tulossa Maija Sakslinilta ulos, mutta eipä ole tullut mitään ja hänkin menee maailmalle. Ja kansallinen lapsistrategiahan niin ikään tällä hetkellä, niillä on useampi lastensuojeluun liittyvä selvityshanke meneillään. Tässä on vaan se ongelma, että teillä on hyvin rikoksia. Vahva se retoriikka, että kukaan ei tee mitään. Nämä on rikoksia yksin. Ja ne rikokset jatkuu. Nämä on henkeen ja terveyteen kohdistuvia vakavia rikoksia, vakavia törkeitä virka-aseman väärinkäyttöjä. Rikoslain 40-luku 8. pykälä, ja näitä on tuhansia. Nämä on tutkittava jonkun. Pitäisi saada pari tosi isoa esimerkkiä, niin ne oppisi olemaan ehkä edes pikkasen, että saadaan se uudistus menee niin kuin valmiiksi. Ja jonkunlainen ulostulo näistä, että nämä on rikoksia, mitkä pitää tutkia. Se on se, mikä on se oikea tie. Kyllä te sen ymmärrätte. Se olisi kautta Elina kyllä hieno juttu. Vähän semmoinen hohaileva, koska ei ole tarkoitus syyttää ketään. Syyttäjä on se, joka syyttää Suomessa. Mutta niin kuin semmoinen, että selvitetään, onko mahdollisesti lastensuojelun toiminnassa jopa rikollista toimintaa. Sen nyt voi sanoa vaikka faktana, että siellä on kaksoisrooleja, että siellä on yrittäjää ja työntekijää niin kuin samassa nipussa. Ja siinähän mennään jo niin kuin jäävissä asioissa ainakin niin yli, ja sehän ruokkii sitten rikollistoimintaa. Ja sitten esimerkiksi toi meidän tämä kirkkonumero on niin hyväksyy tämän, että työntekijöillä on näitä. Ja miksi työntekijät ei siellä viihdy? Mä voin vastata tuohon ihan muutamalla lauseella, että siinä ensimmäinen syy on se, että siellä on myös inhimillisiä näitä hyviä ihmisiä. Ja ne ei kato tuota toimintaa. Niille tullaan ehdottamaan, että palkka on TESin mukainen, mutta pistäpäs toiminimi. Että niin kun, siinä on yksi syy. Et meidänkin tapauksessa niin tuli semmoinen nuori mimmi sinne. Se oli tosi semmoinen inhimillisen oloinen. Ja sitten kun mä kirjoitin mailillä, mitä meille on tehty, mitä on käynyt ja mitä tämä sosiaalityöntekijä on tehnyt, että omalla firmalla on hakenut hyötyä, niin se ei sitten vastannut enää seuraavan päivän puhelimeen. Se lähti pois. Mutta nyt valitettavasti mä katson tuota väriä, miten se vaihtelee tuon Katjan kasvoilla. Mun on pakko päästää Katja pois töistä. Niin palataan. Onko niin vaatilanne? Väri vaihtuu. Ja rauhallista joulun aikaa. Kaikille pidetään yhteyttä. Eksiä. Hyvää joulun aikaa. Ja kun teette ulostuloja, niin pistäkää meidät sitten CC-nä ulostuloihin, että me huomataan, kun ei me nähdä aina pystytä seuraamaan sitten taas kaikkea. Me seurataan valtavaa informaatiovirtaa myös, niin me ei ole ehkä kaikkea nähty. Seurataan mua vaikka Twitterissä. Kyllä me seurataankin, mutta
Ehkä ei. Noniin. Mun Twitter on bännätty, niin mä käytän sitä vähemmän heippa tällä hetkellä. Yes. Kiitos teidän ajasta. No niin, hyvät joulut. Moikka. Moi moi. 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 Outi jää.